Jaa, Markku on täällä Harri. Ootas, mitä nuo? On joo, Harri on tullut. Meinaat siinä sitten, näytäis katsottapas minkälainen sulla on tuommoinen muassa. Jaha, katsotaanpas siellä siis. Tuolla reijässä, siellä pitää olla kaalo. Kävi. Jaha, Harri. Kyllä. Grayling Land. Ja hepp. Otetaanko toinen video? No niin, jos se vaan passaa. Tähän tuo olis, minkä kokoinen? Paljon sanoo? Joku 7-800. 7-800. Tämä jäi ulkopuolelta kiinni, kun se oli vähän huolimatta. No niin, otetaanpa toinen Otto. Otetaan toinen Otto.